Tervetuloa kaikki taas. Tiedätte varmaan mikä tää paikka on. Tuli viime vuonna vähän turpaan täältä, no ei nyt itelleen. Mut niin mammoja, ketkä ei saanut vittu edes kiinni. Ja tää on semmonen syksypäivitys kakkonen. Et mulla on nyt tää 70, niin kaikki pitäisi olla periaatteessa paremmin. Ja sit nyt on vittu keskiviikko, niin tulee vähän lauantain jälkeen tulisi jotain kivempaa tällä otettua. Ja siinä ainakin olisi sitä jotain, että ei olisi pelkkää paskaa niin kuin siinä vähän toisessa oli. Siinä ensimmäisessä päivityksessä. Täällä taitaa olla vettä. Kyllä tää varmaan näillä kollareilla menee. Kato, kun pääsee juoksemaan sit kun tarvitsee. Toivottavasti ne mammat ei nyt oikeesti tuu. Meinaa vittu maan perseestä silloin. Pitäis olla vähän nopeampi tarkennus. Ja se on tällainen. Mikä ei ota nyt. Kyllä se ottaa, se vaan ei näytös niin nopeasti. Tai niinku vittu kun mä oon ulkoa, niin mä kun tästä heijastaa välillä tästä näytöstä, niin ei siitä aina näe. Okei, tuolla joku tollanen, en tiedä mitä se mahtaa tarkoittaa. Uskaltaisko tonne sisältä, jos saakin turpaas? Meinaa sen jälkeen, kun me otettiin se video, silloin 23.12. Miettikää, ei ollut lunta, ei ollut mitään, oli vaan ihan vittuun pimeä. Me saatiin yksi semmonen nuori äijä tuolta meidän perään. Semmonen vittuun niin kuin nuori, vittu se vetiluja, mut kyllä me juostiin kovempaa siltikin. Koska oltiin kauempaa, vittu se tuli vaan jostain. Se oli tuolla kämppällä. Kun se kämppä, se varsinainen kämppä on jossain tuolla, jos mä katon mut iPodis nyt. Ja sitten helvetin. Mikä se on? Niin se oli niinku tuolla. Missä on toi toinen? Yritä nyt perkele. Tuo kaukaa. Ei noi kerrostalot. Ja mä kuvata videon täällä LL. Vitun kallis putki. Ne sanoi silloin viimeksi, että minkäs helvettiä täältä, että me paskotaan teidän kamerat ja kaikkea vittu mua nauratti. Tuo menee yksi niistä työäijistä. Tuo mettäs. Siis mitä, ei kun jaa, ne tekee niitä ihme sähköhommia. Siis näähän piti, ne sanoi silloinkin, että mä soitan kaupunginvaltuustolle, että tulee purkamaan nää. Mitä vittu mä kuvaan? Niinku näit mestoja, että nää on täällä vielä. Nää tuli heti sen jälkeen. Tuli ihan uutta ja tehty jollain tikkurilan. Se sahaa siellä jotain puuta. Kato vaan. Joo joo. No, ei anneta heiritä. Vittu. Siis täällä ei edes näe mitään. Et niinku what the f... Ai suutu. Vittu ku... On onneksi vähän paksummat kymmet. Jep jep. Jotenka... Lauantain tulee semmoista vitun kivaa päivitystä, mistä mä en edes vielä kerran, koska en mä uskalla. Koska mä mietin kans sitä, että jos ei se tuukkaa toteen, niin sit on kaikista paskinti. Vittu, tää on laho. Ei tossa ois noit kehikkoja enää. Joo, no sehän romahtaa pian. Yksityisalue. Ja näitä on ihan vittuusti.
What the hell? Laitetaan tähän viestiä, että ouu, ja sit jänis hymiä. Elämä menee. Niin, vitu köyhästi. 2.3. Kohtuu se hurja ääni, jos 8. Jep. No? Mikä vittu siellä menee? Putin tulee ja tappaa teidät kaikki. Heti sen jälkeen, kun tämä video loppui, niin... No joo joo. Auto tulee, vittu mikra tulee. Mut se menee ihan väärään. No joo. No onks nyt V-logi? Nyt on vittu V-logi. Niin, juu. Pinssit näkyy, eiks niin? No onks se hiukset nyt vittu hyvin? What the fuck, mä näen mitään. On ne ihan tarpeeksi. No joo joo, vittu toi oli läppä. Älkää ikinä ennen kuin tommosiksi, ei oo mistään kotosi. No mitä helkuttiin me nyt älkää vele vaan, saatana. Kun tuolla on toi homo auto ja mitä vittu ne oikein duunaa sen. Vaan mä oon kattoo, kun mä rekordaan tätä paskaa tää. No joo. No on kyllä silleen oikeesti ihan siistit talot. Jos mä laitan MFn päälle, niin sit se menee tälleen. Sit. Mut sit AF. Yes. Miettikää oikeesti, että nyt on niinku 800 tilaa ja... Ja miettikää sitä samaa juttua niinku 2 vuoden päästä uudestaan. Sit voi olla ihan vittuusti. Mun on pakko mennä tonne alueelle uudestaan, mä en tykkää kävellä tien reunalla. Joo. Okei, semmoista infoa taas. Vittu kun se mamma nyt tulis, vittu tästä tulis actioni. Jep. Mitäköhän hampuun ei se mahdettu kasvattaa? Tulee vaan ihan ensimmäisenä mieleen. Joo vai joo. Mut. Miettikää, että Turussa niinku puretaan oikeesti kaikki autoja. Tänäänkin kun mä menin linja-auton kanssa, niin taas purettiin yhtä puutaloa. Yksin nurkas. Et ei tää niinku, mä en ymmärrä mikä täällä oikein mättää. Et niin vitusti kun niitä taloja puretaankin tällä hetkellä. Kai ne on sit niin vitulla hoitaa, sit vaan niinku kaikki koitetaan vaan saada maahan kaikki autiotalot. Se on vaan se totuus. Todennäköisesti. Mutta. Joo. Siis oikeesti niinku, mitäkö täällä on oikeesti kasvatettu? Mietin oikeesti, tää on niin helvetin iso paikka, kuinka paljon yks kasvaa? 8 tämmöstä ihme mökkiä. Nyt toi pakettiauto ainakin tulee vittuun siellä. Mä menen tänne perkele räätänä. No tänne perkele. Jepsan keikkaa. Oi sootana vittu, onneks on kengät jalas. Oi. Jep, aurora ääni.
No joo. Miettikää nyt, kun täältä tippuis oikeesti lasipäähän ja viiltäis vittu auki koko paska ihmisen. Vittu se olisi pelsistä. Totta kai se. Noniin, it's coming. Eikä ne spottanut mua. What's up? No ei se ollut sen päätarkoitus. Ihmeellisiä tämmöset nykyajan kasvit. Nyt kun se mamma tulis, tiiäks tosta, ja sit se pappa tulis tuolta. Sit mä oisin vaan, fuck man! Sit vaan tonne vitu kasvihuoneen sisällä heittää läppää. Tuukaa antaa ne teidän kamerat, niin mä paskon ne. Fii vittu oikeesti. Vitun läppä. Mutta se, että silloin kun me otettiin ne kaikki videot, se toinen otettiin niinku ilta vähän. Oliks kello joku vitu 1 tai 2 yöllä. Se kun se video aukeaa, niin sit se tulee se kun mä juoksen ja sit mä oon vitu hengästynyt, kun mä oon juossut tuota kämppää ympäri. Juoksin ihan vitullu ja ihan infoks taas kaikille, mun kädet on ihan perkeleen jäs. Sit kun tää kamera krippeineen, kahteen akkuineen ja 64-gigasen kortteineen ja L:n putkineen vittu painaa 3 kiloa. Ja mä pidän tätä nyt yhelkellä ja toi noo taskus. Hengenvaara. No oikeestaan tuolla on, koska jos on niinku tuo sisällä ja sit se lasi oikeesti, koska mä oon nähnyt kun mä kävelin tästä tohon, niin kyllä sieltä niinku tippuu niitä oikeesti. Niin sit kun semmonen oikeesti niinku putois vähän, mut se olisi kaikista siistiä näköistä, kun kuvaisi toista ihmistä. Seisoo tossa ylhäällä, ei kun tossa vitu keskellä, ja sit se lasi tippuu sen päähän silleen poikittain, ja sit se menisi paskaks vaan siihen. Voi tätä elämää. Mä en uskalla mennä nytten pihalle, että joutuu taas turpaa. Joo. Sitten täällä on se niiden pappojen talo, kenellä oli aina semmoinen vitu haulikko, mistä tuli aina jotain paskapanoksia vaan. Että aina kun sä menit niiden pihalla vittuilemaan, niin ne tuli aina sen takia, jos nyt pojat lähdette. Ja sit vittu tuli sen kanssa, mutta ei sit tullu mun mielestä mitään ammuksia koska edelleenkin tässä kuvaan. Huhhuh. Niin en sitten tiiä. Mä voin näyttää sen nopeesti. Ihmettelin kyllä, että täällä menee aina joku lenkkeilijä, niin nyt ei mene niinku kettä. Alue on varattu. Minulle. No ei. Sit tuo pihallakin on tiiäks noit niinku vitusti lisää. Eikö kävin, kyllä mä siellä kävin kuvaamassa. Eli sen nimi on Wasteland. Vai mikä vittu sen nimi oli? Mikä se oli? En mä muista sen nimeä. Mikä se vitu videon nimi oli, missä mä kuvasin viimeksi? Miettikää, yksi päivä ennen joulua, ei lunta. Mammat huutaa, kamera laulaa. Se on kaikista hienoa oikeesti. Aina kun joku vartija tulee ja kaikki, niin aina niin nopeasti video päällä kuvaa pystyy. Se on aina se, mitä mä teen. Aina. Jos on poliisiautossakin, niin vähän videokuvaa. Se on sitä, mitä mä aina kaikki sanonutkin, että vittu, miksi sä teikin videokuvaa? No niin. Vuorotilla ollaan, mut postilaatikko on viety mennessään. Voi vitun postilaatikot. Onks tää vielä se autorämä? Mulla on kuva siitä, mut mä en jaksanut lisätä sitä IGC. Vittu IG. Eke. Kato, tuo on maalattu jo. Tää palo jotenkin ihan vitun mystisesti. Mä en tiedä selvisikö se kissa ja se pappa. Mut se pappa, vittu mikä äijä, yo man. Niillä oli tässä ovi. Siinä menee portaatkin. Vittu, se ovi oli aina vittu, ihan paskana jo valmiiksi. Voi jumalaan. Uskaltaanko tonne mennä, ettei tuu naulat.
promihin kenkiin. Ei kai nyt sentään ne tuu. Onks tossa ollu niinku sänkö? Kyllä. Kyllä, kyllä. On muuten helvetin pieni. Joo, mä en oo, kattokaa. Hyttä ton pieni sänkö. Mä voin mahtua tohon pituussuunnassa, mut mä olisin siis aivan paskana. Miten sitä voi käyttää? Voiks, niin kun mä voitan niitä vitu stillkuvia tässä samassa, otetaan nyt yksi. Pitäisikö lisätä IGC vielä se kuva tästä videosta? Mä otan yhden snapshot. Oh, olenpas lihava. No niin, mennään sitä. Otetaanko joku vertikaalinen kuva? Tää on ihan vittu ruma, jos ei noin näy. Voi vitun ällä, mä vihaan sua. Oh. This is piece of shit. Mä otan vaan tosta piipusta. Ei, kun mä menen tonne kauemmas. Mä menen ladalla. Joku on käynyt tässä rikkomassa lisää. En mä tätä voi lisätä ikäisenä, ei tästä tuu hyvää. Joo. Siinä on aina näyttö mustana. Mä en tiedä kuvaaksi sen jälkeen mitään. Sitä paitsi tää on mun eka videokuva, mitä mä otan täällä kameraan. Oh my god. Ristuksen hieno polkupäärä. Missä vittu ne pinnat on? Hei, nyt ei tarkenna. No, MFL tarkentaa heti. Tätätä. Joo, takas. Aa, nyt mä muistankin, mä otin servo AF pois. No niin, nyt kaikki tarkentaa. No niin, muistankin jo. Vähän on uusi vehje vielä. Mutta tää video on kestänyt 17 minuuttia. Ja sitä mitä mä viimeisessä videossa sanoinkin, että toivottavasti 70 näkyy se, että kuinka kauan se video kestää. Miettikö, että ei näy niinku kuinka kauan se videoit 600D:ssä. Se ei jumalauta, no, täyttää niinku paskaa. Onkohan toi ollut syyllisenä tähän juttuun nyt? En tiedä. Mä tykkään näistä kalleimmista putkista kans sen takia, kun jos sä kuvaat kitillä 1585, eli se vakio muhavipaska, mikä siinä on, niin sä et voi koskaan niin oikeastaan saada tämmöstä videoa, että se menee näin. No toi ei ollut niin sulava nyt, koska mun kädet aivan jäässä, mä en pysty kontrolloimaan niitä. Mutta, matka jatkuu taas. Okei. Okay. Let's get the fucking out of there. Jep. Oi vittu, kun mä osaisin puhua englantia vaan niin vitu hyvä, että mä voisin selittää koko paskan video englannin kielellä. Mä en jaksa aloittaa. Eiköhän mä joskus oo selittänyt jotain pari sanaa, sit mä oon ollut, että vittu antaa olla, kyllä mä oon mielestä. Oho, mulla on toinen, niinku mulla on kännykkä kädessä samaan aikaan, niin tottakai. Mut jos mä oon tälle, toi on nyt niinku kun mä kävelen, niin mun keho tärisee näin. Tai niinku jalat jotenkin. No jos mä kuvaan yhdellä kädellä, mä otan gripistä vaan tälleen. Jep. Mutta 20 minuuttia ja toivotaan oikeesti, että mä saan sen vitu video rekordattu. Siitä tulee oikeesti ihan vittu hyvää, mä sanon vaan. Siis ihan niinku hyvä. Niin mä oon niinku unelmoinut siitä koko YouTubesta niin kuukauden. Että mä saan sen ja sen takia mä en oo video paljon ottanutkaan. Mut just kun nää on näitä, että mä kävelen jossain ja eikö tää ookin ihan vitun tylsää?
Tää on niin tylsä oikeesti. Kuka on mulla akku? 4 balkki. Kripis 2 akkua, siksi se sanoikin sitä. Juu, miettikää, että kami on just viikon 6 päivää. Joo. Kyllä tässä pitää vähän asetuksia vielä säätää. Toi tarkennus oli aika hidas. Siltikin. Mä en tiedä, siinä pitää sählätä vielä jotain. Että se vähän nopeammin tarkentaisi flexit zonea, pitää vähän muuttaa parempaan. Tuolta mä tulin. Se näkyykin se piippu ihan jotenkin. No. Mitä tota noin niin sanotte siitä, että odotetaan sinne ensi viikko. Tää näyttää kyllä vittu hienoa, kun mä oon. Mitäs sillä pitäis? Mä en tiedä. Mut jos suotetaan sinne ensi viikko, niin en mä jaksa tästä enempää videoa tehdä sen takia, koska jos toi aurinko nyt alkais pilkistä, no ei kai ku tätä ei jaksa kukaan kattoo sit. Oikeesti näyks mä yhtään? Tarkennusta ja milli 25. Ei kai. Mulla on niin punainen naama, mä oon niin kylmissä, niin. Mut jes! Jos sitä sitten alkais lopettelemaan ja uppaan tän videon tänään illalla. Tänään on keskiviikko, kello on vähän päällä 1 päivällä. Koska kun tulee talvi, niin tulee niin perkeleen pimeä. Kello on 4, niin ihan kun tuli sit yöllä ulos taas. Mut jes, sen pituinen se. Toivottavasti joku kattos ja vittu likeeseen videosta, ei tarvi peukkuun painaa sinne alas, mut voi tykätä sentään siitä videosta, että oli hyvä, mut ei sellainen. Kyllä te nyt vittu tiedätte, ei mun tarvi vittu tässä syyttää mitään satana selittää. Ootte ennenkin näitä varmaan kattonut, paitsi jotkut. Mut et 800 tilaajaa, kiitos vittu kaikille. Meitsi kuittaa ja vittu lähtee helvettiin, pikkuhiljaa kävelee taas tunne takas. Ja nähdään ensi kerralla. Sommoja.